Joo, ja tervetuloa uuden video. Tää on motovlog. Älkää kattakaa mua! Tää on vaikeeta silloin. Ja mä katsottiin. Motovlog 3 tai 4 mennessä on varma vielä. Luultavasti teille kaikkea hauskaa meininkiä. Nauttikaa videosta, mennään suoraan videon pariin. Myyntikuvia. Älä laita sen kiinni. No, me nyt ollaan taas matkalla. Sinne Tomulle suoralle, missä ollaan aika paljon lähiaikana oltu. Me nyt käydään eka bensa-aseman kautta ja tälleen näin. Tää on vähän paatallista toistaiseksi ollut nää kuvaamiset, koska aina on silleen kylmää, märkää ja no nyt on aika hyvä sää, mutta aurinko laskee niin aikaisin ja kun valo saa mitä sain kuvaa. Ja muutenkin kun nyt kun on talvi, niin ei täällä oikeastaan järjestänyt tää siittejä juttuja, että ei oo biittejä tai semmosia. Vaikka jokin LP-messut on tulossa. Siitäkin vois haku video. Sanokaa jos jengi haluu senkin nähdä. Kesää sit taas kunnon kontenttia. Mulla on idea, että mä teen teknologisen haasteen, että opettelen stuntailee 7 päivässä. Mulla on niinku 3 eri haastetta siinä. Et mun pitää niinku oppia sirkle 7 keulaa plus niinku ihan peruskeula. Oikein kyllä mä niinku osaan joitain ihan perusjuttuja joo, mut sit osasin kunnolta silleen niinku. Tää on mun klassikko 4 euroa. Minä katson aurinkoa. Hieno aurinko. En oo nähnyt sellaista kikikauden jälkeen. Mä en edes oo vielä varma, millainen tässä videossa on. Että olisi motovlog 3, 4 vai niinku osa 2 Freddyberg. Ei Freddy, 125 se Monkey. No kun tää on silleen, että mä oon vasta tähän asti julkaissut motovlog 1. Koska nyt on tämmöstä ajopelejä vielä. Niin ottakaa mä nyt kuvan eka. Käytän vaan sen jälkeen mun loppua, jos mä editoin nyt videon. Niin sitten ei yllättävän kauan. Oi että ihan tuulinen päivä. Mä tiedä, mun putket varmaan lensi pois. Tai jotain. Okei, mulla on ehkä idea, minkä takia ne lensi pois. Mentiin liian nopeasti. Mentiin liian lujaa, ei pystytä perässä. Sieltä tuli. Kesä tulee. Oikein nyt on joulukuu. Joo no, melkein kesä tulee, enää 6 kuukautta, mutta ei se haittaa. Täällä on niin kivan näköistä. Saadaan ison koneen, saamme ison koneen, mutta poliisilta tullaan sanomia. Ja ne huutaa mulle, ettei saa virittää. Jäätä, no. Täältä tulee Wildberry. Se vyys mä laittaa snapia, et leipo. Okei. Tää 3. Ei enää voi näin! Nyt ei kyllä ollut lähelläkään, äijä vaan lähti.
huligaani. Ja Meitsyvuoro käyttää derbiä. Mä vedän pienen vedätyksen. Okei, oli vähän ikävä tämmösen isomopoja. Näinkö hauska, nää niinku kulkee ihan pirrusti. Tossa toi menis VTV 45 tossa. Meks mä edellä? Mä oon siis varmaan, mulla on kartta. Ja meidän matka on nyt kohti Jumboa. Vähän lämmittele sinne. No nyt on kaunis näkymä. Kato kun hienot näyttää. Me muuten mennään tonne päin. Mennäänkö me yläkertaan? Joo, mennään yläkertaan. Kato, kun tulee kohta olla hemmo momentum ja vaan pitää enää kumoon tässä. Pitäisikö mennä Aurefarma tonne parkkiin? Eikö siis tonne kauppakeskukseen? Mennään kävelee silleen ja sanotaan kaikille, että tiedätkö kuka Aatinen? Se oli minä. Se oli... Ei tänään tuuri, se oli minä. Haluat sä yhteiskuvan? ei mua haittaa, jos jengi tulee moikkaa. Tää mennä nyt sisälle, mä jäädyn tänne. Limu. Joku limu ois kyllä kova. Kylmä semmonen, ei kyllä maista. Ai niin on, nyt on kyllä kylmä. No ei, no mut kohta tulee kuuma kuitenkin. Niin. Tällä tulee lämmintä, tulee kitkaa. Ihankin lähtee irti, kato. Aina pitää edustaa niinku sitä autokoulua, mikä on käynyt. Mä kävin kohta autokoulua ja mä osaan tieliikennesäännöt. Mutta et noudata niitä. En mä muista. Mä noudattais jos mä muistan. Toi on vähän huono asia. Mulla on dysleksia, niin en mä tiedä osaa lukea nyt nopeusrajoituksia. No naustaa vähän. Tommonen minä Koske sitä. ei enempää. No niin. Mä otan syötävääkin nyt. Älä laita sun kiveksiä tonne. Eiks tuolta pääse yläkertaan? No mennään sieltä. Me nyt lähdetään nyt muualle Jumbosta. Se voi heittää
pauttiburniksi ja kaikkea täällä. Aha! Ei taitaa haluta se isomman koneen kovasti tohon. Ja sitten Derby on otettu vähän myyntikuvia, sen saa ostaa, se on Brigoen sisään ajettu nyt. Niin, asiallinen sisään. Asiallinen sisään. Ja se kun sä menet hetkeksi nurkan taakse ja suut takaisin, niin tää on se mitä sä näet. Mitä te duunaatte siellä nyt? Ei kun laitetaan jalka alas. Nyt stop siihen, onko se vaihteella? Oi Se meinas äsken tippua. Nyt ei lähde seinään. Se oli ihan hyvän näköinen. Joo, no musta tutetta alkaa olla aika lailla tässä tää vlogi. Oli ihan hauska ainakin omasta mielestä tää päivä. Et jos piditte, niin laittakaa ihmistä positiivista kommenttia. Tilatkaa kanava ja muuta tällaista. Ja jos haluatte lisää, niin siitäkin voi laittaa kommenttia. Eikä muuta. Kiitos.